Ääni hiljaisille. Ääni hiljaisille. Radiodokumentti. Kaikkein rankinta oli, kun näki äidin arkun kirkossa ja isä istui yksin siellä etupenkissä ennen kuin me muut mentiin. Silloin oli pakko lähteä ulos itkemään. En kyllä salannut sitä, että itkin, mutta niin, se oli niin vaikea katsoa, että yksinäinen vanha mies. Eikä varmaan, niin kuin sanotaan, ei sillä tavalla yksinäinen kuin, toivottavasti ei sillä tavalla yksinäinen kuin minä, mutta niin tuli sellainen, niin kuin ajatteli sitä, että mitä mä tunnen, että toivottavasti isä ei tule tuntemaan samaa. Kuinka me pystyttäisiin tukemaan ja auttamaan ja pitämään ne lupaukset, joita me annetaan. Eikä jätettäisi yksin. Hiljaiset.fi